Mitä hyötyä kasinaamuista on? No silloin mun mielestä niin kuin päivä tuntuu paljon lyhyemmältä kuin on kasinaamu, koska koulu loppuu aikaisemmin. Entä mitä haittaa kasinaamuista on? No pitää herätä niin aikaisin, että ei saa nukuttaa niin paljon. Pitää herätä aikaisin ja sitten ei ehdi niin paljon, esimerkiksi ei ehdi syömään niin kuin aamulla niin iso niin kuin ateria-aikajakso niin paljon. No, nukkuu pommin ja sitten ei ehdi syömään. Kuinka monta tuntia yössä nukut yleensä arkisin? Noin 8-9. Noin 6-7. 7-8. 8-9. Onko sinun vaikea nousta sängystä aamuisin? On. Aivan liian vaikea. Todella vaikeaa. Tosi vaikeeta. Olisiko yläasteelle meno helpompaa tai vain kouluun meno helpompaa, jos kasinaamuja ei olisi? Se olisi just silleen helpompaa, että jos niitä ei olisi, niin sitten sen jaksaa sen paremmin päin. Olisi. Se olisi helpompaa, koska ehtisi niin kun syödä aamupalan ja yläasteella on kumminkin pidempiä päiviä, niin ehtisi syödä aamupalan ja sitten jaksaisi paljon paremmin. Olisi, koska sitten ehtisi syömään paljon enemmän ja sitten olisi helpompi ja nopeampi, helpompi päästä sinne kouluun. Mikä olisi mielestäni hyvä aika tulla koulun aamulla? 10. 10:ltä. 9:ltä tai 10:ltä? 9:ltä.